Pirjo Perä-aho, mistä on kysymys Keski-Suomen strategiassa? Keski-Suomen strategiassa me katsotaan, että millä keinoilla ja konsteilla Keski-Suomi menestyy toisaalta pitkällä aikavälillä ja sitten toisaalta ihan tässä muutamien lähivuosien aikana. Ja se pitkä aikaväli tarkoittaa sitä, että me katsotaan ihan vuoteen 2050. Ja lyhyt aikaväli tosiaan tarkoittaa sitä, että katsotaan vuoteen 2025. Ja aktiivisesti on lähdetty kokoamaan pohja-aineistoa, ihan kaikkea sitä dataa, tilastotietoja, skenaarioita, tulevaisuuden arvioita niin tässä viime talven aikana. Ja nyt tässä helmi-maalis-huhtikuun aikana meillä on ollut iso tulevaisuustyöpajojen sarja. Työryhmiä on tällä hetkellä ollut 17 tähän mennessä ja yli 20 päästään. Ja henkilömäärä tulee olemaan lähemmäs 300. Siellä on yritysten edustajia, koulutusorganisaatioista, järjestöistä, poliittisista päättäjistä, kunnista ja muista viranomaisista. Toukokuun lopussa me tullaan laittamaan Raakille kommentointikierrokselle ihan kaikille keskisuomalaisille tai meidän sidosryhmille kautta maan. Sen palautteen perusteella me tullaan tekemään elo-syyskuun taitteessa se versio, se ehdotus, joka lähtee sitten viralliselle lausuntokierrokselle. Ja sen perusteella vielä tarkistus ja maakuntavaltuusto joulukuussa tänä vuonna käsittelee ja hyväksyy strategian. Mitä sitten on noussut Keski-Suomen kärki toimialoiksi tässä? Eli bio- ja kiertotalous, digiasiat, eli kaiken kaikkiaan kyberturvallisuus ja älyteknologiat. Teollisuuden parissa niin ihan voimakkaasta kiinnostusta erilaisiin materiaaliteknologioihin, jotka tuo sit ratkaisuja näihin maailman suuriin ilmastokysymyksiin. Hyvinvoinnin puolella varmasti jotenkin mieleen, oppimiseen, motivaatioon liittyvät asiat näyttävät olevan nousussa. Ja sitten meidän täytyy varautua johonkin semmoisiin ennakkoimattomiin, mitä me ei osata tässä hetkessä edes oikeastaan haaveilla. Tämä pandemia on tässä osoittanut sen niin kuin suuren merkityksen, että joustavuutta ja rohkeutta tarvitaan ja voi ajatella, että sitä erityisesti tulevina vuosina tarvitaan paljon.